Mukavaa saada teidät tähän keskusteluun mukaan. Siri Kollun kanssa aloiteltiin yhteistä toimikuntataivalta noin vuonna 2015 ja Lotta Nevalaisen kanssa muutama vuosi sen jälkeen. Mutta hei, ehkä tähän ihan alkuun niin voisimme kuulla lyhyen intron siitä, että mikä teidän toimikuntapolkunne on ollut. Konkareiksi teitä tässä kutsuttiin, niin mitä se tarkoittaa? Jos vaikka Lotta sinä aloittaisit. No 2 kautta. Joo, näin on konkari jo, että vuosia on kertynyt. Siis vuonna 2017 niin Estettävän taiteen toimikunnassa olin 2 kautta vuoteen 2020 ja sitten vuodesta 2021 nyt sit Uudenmaan taidetoimikunnassa hyvin erilaisissa. Mutta siis toki niin kuin oman alani arvioitsina sinänsä siinä, mutta joo, 2 hyvin erilaisessa toimikunnassa. Eli yhteensä siis tarkoittaa 6 vuotta tällä hetkellä. Joo, kyllä, näin. No niin. Mä aloitin silloin, kun Taike oli virastona nuori 2013, kun sä nyt sanoitkaan, kirjallisuustoimikunnan puheenjohtajana, ja siitä vedin sen 2 kautta. Sitten huilasin vähän aikaa ja tulin vain hetkeksi sinne viuhkan oranssiin päähän, eli lautakunnan puolelle kirjallisuuslautakunnaksi, sanoit sitäkin, kirjallisuus- ja kääntäjä-apurahalautakunta. Mutta siinähän kävi näin, että nyt se 1 vuoden toimikausi venähtikin 3 vuoteen, että tässä tuli tämmöinen salakonkariustyyppinen asia, mutta näin joskus käy. Niin, eli sulla on kokemusta, siis Lotalla on kokemusta sekä aluetoimikunnasta että valtion toimikunnasta, ja sinulla on sekä toimikuntatyöstä että lautakuntatyöstä. Kyllä. Hei, mikä erottaa toimikuntatyön ja lautakuntatyön toisistaan? Lautakunnallahan on yksi asia. Me käsitellään niitä kirjastoapurahalautakunnan asioita, eli mietitään, miten kirjastoapurahat jakautuvat. Se tarkoittaa sitä, että meidän vuoden rytmissä meidän aktiivisuus alkaa siellä jossakin alkukeväästä, ja sitten se kiivain työrytmi on siinä kohti jossain maaliskuussa, missä tietysti myös syksyn kirjat kiivaimmillaan olisivat teossa. Sitten taas valtiontoimikunnassa sitä työtähän on ihan ympäri vuoden, että täytyy sanoa, että siellä niitä huileja ei kauheasti ole. Kyllä mulla on sellainen olo, että jos heinäkuussa sai heinän suuhun, niin se on ihan hyvä, mutta kyllä se homma jatkuu taas elokuussa. No niin, jos mennään vuoteen 2017, sitten on tietysti jo hetki aikaa, mutta minkälaisia muistikuvia, Lotta, sinulla on siitä, kun toimikuntatyö alkoi? Miten sinut otettiin mukaan ja prepattiin siihen työhön? Joo, kyllä mä muistan, tuossa kun mainitsit just nämä perehdytykset, niin muistan, että näin aivan, että niihin osallistui. Kyllä se imasee niin kuin mukaan, mutta kyllä se vie niin kuin aikaa, että mä mietin niin kuin sitä, että toki näiden vuosien jälkeen tietyllä tavalla sitten siihenkin oppii ja katsoo eri tavalla. Että kyllä mä mietin, että kyllä mä aika noviisi varmasti olin niin kuin niissä tehtävissä silloin. Toki kentän tuntemusta oli jo takana työkilometreja sen verran, että se nyt ihan niin kuin sillä tavalla asiantuntijatehtävässä niin kuin siitä oli hyötyä, mutta joo, kyllä, ja sitten ehkä niin kuin yllätti, kyllähän se vastuu niin kuin edelleen, että näiden vuosienkin jälkeen ajattelen sitä, että niin kuin helpommaksi se arviointi sinänsä ole käynyt, että kyllä niin kuin että ei suinkaan niin, että se olisi jotenkin kevyempää, niin näin en ole itsessäni kyllä tunnistanut, että Ja Sirin tausta ulottuu sitten vielä muutaman vuoden kauemmas, niin nyt kun tällaista 10 vuoden aikajännettä miettii, niin minkälaisen muutoksen sinä olet jotenkin nähnyt siinä tavassa, miten vaikkapa sinä vertaisarvioitsijana, mitä se työ tarkoittaa, mitä siinä on tapahtunut näiden vuosien aikana? No ensinnäkin kiitos Salamalle, jota sanottiin etanaksi ensimmäisenä vuonna, koska se oli niin hidas, mutta mehän oltiin siis lukupulpeteilla. Meillä oli ne fyysiset hakemukset todella siinä ja meistä tuli vähän niin kuin kotieläimiä sinne Taikeen, että me oltiin aina siellä lukemassa. Se, että sen työn saa tehdä kotona, on yksi tärkeimpiä asioita, minkä takia nyt koin, että voi oikeasti niveltää sitä taiteellista työtä ja tätä vertaisarviointityötä. Että se on tuntunut todella, todella tärkeältä. Taiteen kenttä on käynyt tosi ison muutoksen läpi ja tuntuu, että tietyllä tavalla tämä koko niin kuin eri tavoilla rakenteiden muuttuminen ja joidenkin jopa murtuminen kyllä omalla laillaan heijastuu siihen. Että kyllä mä koen, että sellaiset niin kuin tietyt paineet on tulleet ihan toisella tavalla tähän läsnä. Toisaalta, mikä on parempi yhteisö kuin se keskusteluyhteys, joka siellä on aina toimikunnassa tai lautakunnassa. Kaikki haluamme taiteelle hyvää. Eli tuntuu tietyllä tavalla siltä, että buckle up, nyt on isot ratkaisut edessä, mutta hyvällä hengellä sitä on aina käyty. Hei, onko sillä merkitystä, missä vaiheessa jotenkin taiteilijan omaa uraa? Lotta tulee tietysti vähän toisella taustalla kuin ikään kuin sieltä organisaatiotaustalta tähän mukaan, niin onko sillä merkitystä, missä vaiheessa jotenkin omaa työuransa tulee mukaan tämän tyyppisen toimikuntatyöhön?
Toki niin kuin näen sen, että on tärkeää, että on eri-ikäistä arviointia ja tavallaan se näköala silloin siihen alaan kenttään on erilainen, mutta kyllähän siitä, niin kuin, että on kokemusta, niin siitä on hyötyä, jotta tunnistaa erilaisia tekijyyksiä, niin kuin näkee tavallaan sen laajemmin sen kentän, niin toki se niin kuin helpottaa, että niitä kilometrejä sitten on jo vähän takana siinä. Mutta mun mielestä se ei voi olla niin kuin edellytys, että niin kuin nytkin toimikunnissa on hyvin eri-ikäisiä jäseniä ja mun mielestä se on rikkaus. Ja se tuo niin kuin erilaista näkökulmaa, mikä on äärettömän tärkeä just siinä keskustelussa, minkä mainitsit. Mutta toki se pikkasen helpottaa, kun sitä perspektiiviä niin kuin on, jotta on niin kuin tarpeeksi laaja, koska sitten kun se on niin iso kuitenkin se työ ja täytyy tunnistaa niin kuin aika tarkkaan, niin kuin mistä puhuttiin tuossa aikaisemminkin, tavallaan se ala ja ne erilaisuudet siinä. Erilaisuudella tarkoitan sitten niin kuin monenlaista alueellisia eroja, erilaisia tekijöitä, tunnistaa niin kuin aika laajasti erilaisuutta. Että kyllä se, niin kuin, mutta tämä on niin kuin vaikea kysymys, koska sit tosiaan se, että mun mielestä sitten se eri-ikäisyyskin ja erilaisuudet taustat on tärkeitä. Aasinsilta johdatteleva teema ja sanoja kirjoitan muistiin, mutta miten Siri sinä arvioit sitä arvioinnin moninaisuutta ja sitä moniarvoisuutta, mikä käytännössä on? Pystyykö Taike tekemään riittävän moniarvoisia arviointiryhmiä? Tämä on 1000 taalan kysymys. Mä väitän, että meidän tekijäkenttä on monimuotoistunut, se on kansainvälistynyt. Meillä alkaa olla, siis jos ajatellaan tämmöistä intersektionaalisuutta, me aika usein tehdään jopa semmoinen intersektionaalisuuskierros. Siis käydään läpi erilaisia vähemmistöjä, mietitään alueita, mietitään kieliä, mietitään sitä, tätä ja tuota, jotta me voidaan vielä katsoa omaa päätöstämme ikään kuin 360 joka suunnasta ja miettiä vielä sitä, että onko tämä painotettu, mihin me ollaan sokeita. Mutta täytyy sanoa, tämä on yksi vaikeimpia tehtäviä taideneuvostolla pohtia sitä, että miten edustetaan ihmisiä alueellisesti, miten saadaan hyvin eri työuravaiheissa olevia ihmisiä. Sitten kirjallisuuden puolella puhutaan tietysti lajikäsialasta, ihan sama juttu teillä, että miten saadaan ne monenlaiset kokoonpanot sinne. Musta tärkein asia on se, että kun tulee valituksi, niin ryhtyy aktiiviuteliaaksi kaiken suhteen. Eli tunnistaa oman tekijäkäsialansa ja sen jälkeen ryhtyy niin kuin kaikki ruokaiseksi suhteessa siihen, että pyrkii hakemaan sen laajan näkökulman, että vielä ikään kuin itse voimme laajentaa sitä ja täydentää sitä Taiken kokoamaa pakkia. Hei, loistava, aktiiviutelias. Jäsenen tärkein ominaisuus olla aktiiviutelias. Tunnistatko? Tunnistan. Täytyy olla niin kuin lähtökohtaisesti kiinnostunut alasta siis se, ja katsoa niin kuin laajasti. Ja, nimenomaan täytyy tuntea jonkinnäköistä intohimoa kyllä. Tai näin, niin kuin, että olla syvästi siinä, että jotta näin jaksaa sitten kiinnittyä tähän tehtävään ja muuta. Että siinä on niin paljon sitä kaikkea. Mutta hei, nyt meillä on taululla tietoja hakemusmääristä. Mä ehkä vähän varovasti tuossa aikaisemmassa keskustelussa puhuin hakemusmääristä, koska välillä tuntuu siltä, että jos mä kertoisin sen oikean luvun, niin alkaako langan päässä ihmiset miettiä, että onko tähän niin kuin mitenkään mahdollisuutta lähteä mukaan. Ja Lotta, sinähän edustat nyt toimikuntaa, jolla se hakemusmäärä on kaikkein suurin. Kyllä. 1700 vai jotain hakemusta Uudenmaan taidetoimikunnalle yhdessä käsittelyssä. Miten te pärjäätte sillä? No sehän on aika iso toimikunta. Tarkoittaa siis sitä, että käytännössä, että se määrä jakaantuu sitten näille toimikunnan jäsenille. Ja se tarkoittaa kyllä aikamoista useaa kokousta, mutta myös kun kaikki sitten teemme alalla töitä jossain muualla, niin kyllähän se siis iltatöitä tarkoittaa käytännössä. Että ei mulla esimerkiksi ole mitään mahdollisuutta mun työni ohella, että se on täysin niin kuin mun iltapuhde. Ja se määrä, kyllä mä niin tuon koronan jälkeen huomasin, että kyllähän se on siis toi määrä, kun sitten, niin kuin ehkä mä voin puhua niin kuin räjähtämisestä, mutta kasvoi niin kuin merkittävästi, niin kyllähän se tuntuu myös ihan niin kuin, että niin kuin ennakoin tavallaan omassa kalenterissakin sitä, että mulla täytyy olla aikaa iltaisin käydä niitä hakemuksia läpi ja viikonloppuisin. Tämä ei ole myöskään massatyötä. Tämä ei ole sitä, että äkkiä nämä kaikki 1000 plus, vaan tämä on laatutyötä. Mä ajattelen, että tämä on yhdenvertaisuuskysymys, että joka ikinen näistä hakemuksista pitää lukea yhtä piirteänä ja yhtä innostuneena. Vain silloin se tasavertaisuus voi toteutua. Eli siinä just se oman aikataulun kalenterointi on oikeasti aika avainkysymys.
hei, olen kuullut kaikenlaisia variaatioita siitä, että jotkut vaikka aloittaa lukemisen A:sta ja lähtee eteenpäin. Toiset ajattelevat, että jos mä lähdenkin nyt tällä kertaa K:sta, niin sitten ei tule tällaista aakkosharhaata, lähtee Ö:stä alaspäin lukemaan, jolloin tulee tällaisia erilaisia variaatioita. Mutta hei, miten Siri, myös siis hyvin aktiivikirjailijana ja monialakirjailijana itsekin, niin miten sinä olet rytmittänyt omaa taiteellista työtäsi suhteessa toimikuntatyöhön? Mä olen varoittanut kustantajat, että musta ei kuulu maaliskuisin mitään, jotakuinkin siis teen ennakolta. Mutta siis kirjailijan työssähän on se hyvä puoli, että olen hyvin nopea lukija. Ja tämä on ehkä semmoinen, mitä mä ajattelen, että se voisi olla semmoinen, kun peilaa sitä omaa kiinnostusta taidetoimikuntatyöhön, että miten ottaa haltuun laajoja kokonaisuuksia. Millainen oppija itse on? Haluaako ihan rauhassa katsoa sitä isoa kuvaa ja sitten lähteä katsoa pieniä asioita? Eli tavallaan jättää itselleen sellaisen kalenterin. Mä itse huomaan, että mä pyrin tekemään aina vähän vastavirtaan kuin mitä mun lautakunta tai toimikunta. Että jos siellä on näitä A:sta Ö:hön, niin mä luen Ö:stä A:han. Ja tiedämme, että meillä on tiettyjä kirjaimia, johon sumautuu aivan hirvittävä määrä kirjailijoita, niin sitten niiden suma-kirjaimien kohdalla viivyskelen kuin keitaalla paljon kauemmin. Mutta tämä on mä ehkä ajattelen, että mä tasapainotan kaikkien muiden asiantuntijatyötä. Et mun tehtävänä on olla se, joka pidän huolta joka ikisestä kirjainvälistä siellä. Vastasinko mä sun kysymykseen? Kyllä sä vastasit. Ja nyt mä taas vähän vilkaisen tuonne kelloon. Mulla on kello selän takana. Ehkä sä voit Siri jeesata, jos alkaa näyttää siltä, että kohta tulee red alert tyyppinen tässä. Mutta hei, mikä on Lotta sinun salaisuutesi, miten selviät siitä isosta hakemusmäärästä? Ja kai se on se kiinnostus. Siis niin kuin mä sanoin tuossa aikaisemminkin se, että mä oon niin äärettömän utelias. Ja ehkä niin omankin työni kautta haluaisit seurata kuitenkin sitä, että mitä tapahtuu. Siis tavallaan mä aina että ai vitsi, että mä saan siitä kuitenkin, niin kuin, se on näköllä paikka sillä tavalla siihen tekemiseen, niin kyllä mä luulen, että se on se suurin motivaatio sitten ja se tukee niin kuin sitten sitä omaa työtä. Ja että se on eri-ikäisten tekijöiden, eri alueilla olevien, että se on niin laaja sitten se näköala. Ja Uudellamaalla toki monitaiteinen toimikunta, hirvittävän kiinnostavaa. Olen myös itse, mulla on ollut ilo seurata monialaisia toimikuntia työssään, myös yksialaisia toimikuntia työssään. Ja sanotaan, että missään itse en ole oppinut niin paljon taiteesta ja taiteen tekemisestä ja taiteilijan olemisesta kuin kuunnellen toimikunnan keskusteluja. Ja mä oletan, että myös toimikuntalaiset itse oppii. Joo, siitä. Siis kyllä. Siis aivan hirveästi. Aivan hirveästi. Joka kerta. Äärettömän kiinnostavaa ja sitten ne keskustelut niissä toimikunnassa ja muuta. Et siis se on, niin, kyllä. Sehän on eturivin paikka, just ja se mitä sanoit, näköalapaikka. niin. Kun miettii sitä, että me tiedämme sen, missä taide on huomenna. Miten sellaisesta ei taiteilijana voisi olla niin kuin syttymättä? Niin. Että totta kai se on sellainen, että itse saa siitä aivan laittoman paljon kipinää, että vau, kaikkea tällaisia ideoita täällä liikkuu. Ja se on myös kulttuuripolitiikkaa. Me nähdään, mitä ne on ne kentät, mihin taide asettuu vähän niin kuin vastapuoliksi suhteessa kaikelle sille, mitä ajassa liikkuu. Nousee sieltä. Kyllä. Kyllä. Hei, asia, mistä puhutaan vähän, mutta mä ajattelin vähän ikään kuin koetella ehkä hieman haastavampaakin kohtaa. Nimittäin taidetoimikuntahan on myös merkittävä vallankäyttäjä. Taidetoimikunnat tekevät päätöksiä, jotka vaikuttavat taiteilijoiden tulevaisuuteen ja kykyyn harjoittaa sitä omaa taiteellista työtään. Niin miten te itse, ikään kuin, ehkä voisin kysyä, miten te hahmotatte tai miten te pärjäätte tai minkälaisia ilmiöitä tulee, kun tähän tulee tällainen vallankäytön luonne? No sehän on niin kuin se, siis haastava asia, niin kuin mä sanoin aikaisemmin, että ehkä se mitä mä sanoin tuossa alkuun, että se semmoinen haastavuus, niin se liittyy just tähän, kun tunnistaa niin kipeästi tämmöisen niin kuin varsinkin vapaan kentän tarpeita ja muuta, niin siis mutta jotenkin ehkä niiden keskustelun kautta ja tavallaan semmoisen, niin kuin, en mä tiedä, ehkä loputtomankin jonkinnäköisen sitten siinä, kun yhdessä käydään. Sehän ei ole sillä, että on se työpari usein, jonka kanssa, että harvoinhan on näin yksin tai se koko toimikunnan. Että sitten on voinut tuoda niitä asioita esiin niin kuin siinä, käydä niitä läpi yhdessä aika paljonkin. Mutta toki siinä kokee niin kuin riittämättömyyttä. Mun mielestä sitä on niin kuin vaikea. Siis, ei pysty niin tunnistamaan tavallaan niin kipeästi ne tarpeet siellä. Mä oon joskus sanonut, että hakemushylsyn pari, siis tekijän kokeman hakemushylsyn surun pari, on sen apurahan myöntäjän riittämättömyys siihen, miten hyviä hakemuksia jää ehkäpinoon. Me ollaan aina taiteen puolella, me ollaan aina tekijöiden puolella ja sinne jää aina semmoinen niin kuin kuumuutta hohkava pino, jolle haluaisi antaa sitä rahaa ja sitä ei ole. Itse ajattelen vallasta niin, että eläköön rotaatio.
mä teen tässä parhaani, mä olen nyt hetken aikaa täällä käsivarren mitan päässä ja kohta tänne tulee joku toinen, jolla on eri taidenäkemys ja eri käsitys. Just näin, että se on hirveän tärkeä mun mielestä siinä tämä rotaatio myös. Että eli sen takia me ollaan iloisia eläkeläisiä tässä, että me edustetaan sitä ja kutsutaan teitä tähän piiriin, että tulkaa te tekemään, tämä on rajallinen aika. Vaihtoehto olisi se, että tämän tekisi joku virkamies, ja musta on erittäin hyvä, taiteilija arvioi taiteilijaa. Että se on sen tavallaan, mitä mä kerron itselleni siinä vaiheessa, kun on siellä, kun päätöksessä lukee mun nimi puheenjohtajana, niin kyllä mä tiedän, että siellä voi olla mun naama tikkatauluna jossakin, ja se on osa tätä työtä. Se on osa sitä vastuun liittyvää kysymystä. Mutta sitten toisaalta just se vastuu sitten siinä, että kokee, että aloilla varsinkin, jossa kaikki hakee, niin tietää, että niitä lukijoita, tai siis tämmöisiä henkilöitä on niin vähän, jotka voi, niin ehkä kokee sitä vastuuta sitten siinä. Ja se vähän, että edes tämän pystyn niin kuin tekemään, mutta kyllä se on haastava tilanne. Ja kyllä mä omia sokeita pisteitäni mietin. Mikä on mun mieltymysalue? Niin sitä mä epäilen tietysti kaikkein eniten. Mun pitää olla utelias nuorta polvea kohtaan. Mun pitää olla utelias niitä etabloituneita tekijöitä kohtaan, joilla on alkanutkin aivan mielettömän upea kohta urassa. Eli mun täytyy koko ajan ajatella, että mikä mun sukupolviharha vaikka nyt on siinä, että ne, jotka puhuu mun elämästä, niin ne tuntuu kodikkaalta, mutta se ei ole kodikkuuden paikka, vaan se on sen ison kuvan hakemisen niin se ulkoistaminen paikka. tavallaan siinä, niin se on aika iso juttu. Kun tuntee tekijöitä kuitenkin. Siinä se duuni tavallaan on. Kyllä. Hei, ruudulla näkyy kiinnostavaa dataa. Tämä on siis, mehän teemme aina toimikuntakauden päätyttyä kyselyn toimikuntien jäsenille siitä, että miten on suhtauduttu toimikuntatyöskentelyyn. 92% toimikuntien jäsenistä joko melko tai erittäin tyytyväinen kauden päättyessä. Tämä kuulostaa jopa hämmentävän suurelta luvulta, mutta jotenkin se palkitsee, jotenkin se tuottaa sellaista. Keskustelu sit, niin kuin me se on yhteisöllisyys, on toi iso juttu kuitenkin. Että siinä niin kuin kuitenkin kokeen, että just se, että itse oppii ja sitten se näköalapaikka ja ne keskustelut. Mä uskoisin, että ne on niitä asioita, mitkä sieltä nousee. Mä luulen, että tähän työhön valikoituu vähän semmoisia intomielisiä liekittäjiä, jotka sitten ajattelee sitä, kun ne alkaa nähdä niitä taidetekoja ja teoksia, joita ovat olleet rahoittamassa. Että hei, mahtavaa, tätäkin täällä tehdään, että katso Suomi, mitä täällä näin tulee. Niin. Että kyllä siinä, mä en ihmettele tuota prosenttia, voisin kuvitella, että se on korkeampikin. Ja ehkä mä ajattelen sitä, että keskustelua pitää toimikunnissa käydä niin kauan, että toimikunta ikään kuin on oikeasti tyytyväinen siihen, että näillä resursseilla tämä on paras mahdollinen päätös. Kyllä. Niin, ehkä tämä on osittain myös kertoo siitä toimikuntien yhteisön voimasta. Kyllä. Hei, sanokaa vielä jotain sellaista. Nyt, mä oletan, että selkäni takana kello raksuttaa siihen tahtiin, että nyt lähestytään klousausta tässä kohtaa. Mutta nyt kun uusia ehdokkaita haetaan toimikuntiin, niin mikä on se teidän ikään kuin myyntipuhe siitä, että miksi se on tärkeää, miksi kannattaa lähteä toimikuntaan silläkin uhalla, että siihen menee aikaa. Ja siihen joutuu tekemään kompromisseja myös joko oman taiteellisen työskentelyn tai sitten oman siviilielämän tai jonkun muun kanssa. Aikaa siihen menee, se on varmaan pakko sanoa. Mutta mikä on se myyntipuhe? Mikä on se merkitys, mitä uusi toimikunnan jäsen tästä työstä saa? Nyt katsotaan. Me Sirin kanssa molemmat katsotaan Lottaa. Voi herra, että nyt minulla tuli ihan niin monia asioita. No, kyllä mä niin näen sen just semmoinen näköalapaikka, mutta toisaalta myös se vaikuttaa. Täytyy, niin kuin, että siinä pääsee kuitenkin sitten edesauttamaan niin kuin niitä toimintaedellytyksiä. Mä ajattelen sen niin, että siinä myöskin niin kuin, sitä kautta varsinkin näillä tämmöisillä, jos ei ole muuten rakenteita, niin vapaan kentän niin kuin toimintaedellytyksien jotenkin siinä tuo niin kuin sen vastuun kautta se motivaatio, että ja se jakaminen. Hirveän niin kuin aika vaikea nyt sitten niin kuin nostaa joku yksi asia sieltä. Mä ajattelen, että tällä hetkellä taiteella on isompi tilaus kuin koskaan. Jos miettii tätä maailmanpoliittista tilannetta, ajatellaan Suomen tilannetta ja sitä, että mitä funktioita taiteella on. Jos olet toimikuntatyössä mukana, olet mukana taiteen huomisessa. Mikä on niin kuin hienompi paikka olla? Et sen sijaan, että muristaan ja seistään kylttikädessä mielenosoituksessa, mahtavaa, että menette, mutta sen lisäksi voi tehdä jotakin, voi mahdollistaa sitä huomista. Musta se on niin kuin riemukas ja haastava paikka yhtä aikaa. Et kyllä mä niin kuin ainakin aktiivikutsun jokaista, jos vähänkin tulee semmoinen olo, että voisinko, niin lähde kokeilemaan. Se on 2 vuotta.
Et Niin se on come on. tosi lyhyt aika. Että, niin. Loistavia sanoja tulee molemmilta ja mä kirjoittelen marginaaleihin näitä. Edelleen tämä aktiiviutelias jää tässä kohtaa kaiken toimikuntatyön ydin, olla aktiiviutelias.